Kohta lähtee miehistökuljetusajoneuvo rynnäkköpanssarivaunu liikenteeseen ja kun päästään lätkyttelemään vähän maaleja peittolaseen kanssa ja KPS vedettiin, kaveri aloittaa ensimmäisenä, sitten sen jälkeen minä pääsen kuskin rooliin. Tästä se lähtee. Kiitoksia työajapäivälle. Aivan mahtava homma. Thank you. Sotamies Päätäinen rupee kohta lätkyttää. Kohteet tuhottu. Seuraavaksi pistetään tankin luukku kiinni, 6 kilon näkymä, ihan pieni periskooppi. Nyt tulee jännää. Jätkä veti kuin pro! Nyt alkaa vähän jännittää. Nyt on mun vuoro lähteä kuskiksi. Hyvä tulee. Tossa kun on sisällä, niin tankin sisällä niin on todella vaikea ajaa. Katsomalla pelkästään siitä periskoopista kautta peilistä.
Siinä meinaa vedettää suunta vaistonsa kokonaan. No niin, nyt on ajot takana. Täydet pisteet molemmilla. Mä sain säälistä täydet pisteet. Tää oli ihan... Mitä? Mä oon oheva. Mitä? Mä oon hyvä kuski, mutta mä en osu mihinkään. Menis ne väärinpäin? Ei mennyt. Täydet pisteet. Nyt sen jälkeen homma jatkuu silleen, että me lähdetään maastoutumaan yhdeksi yöksi metikköön ja me nähdään kohta. No niin, tässä sitten ollaan matkalla maastoon. Tavaraa taas ihan suhteellisen reilusti. Tankkielut on takana. Nyt lähdetään etsiä tuolta hyvä leirintämesta. Pistetään sen tarppi pystyyn ja tehdään vähän safkaa ja nautitaan illasta. Sellainen on suunnitelma. Se kuulostaa hyvältä. Yes. Maastoutumisen ensimmäiset metrit. Kehutaan ihmeessä, mitä tää liikunta oikein on. Rinkassa varmaan nyt tarviltaan semmonen perus 25-30 kiloa painoa. Ihan yksi yön metsässä. Kaiken maailman ronnat pitää saada mukaan, niin ei ole mikään light kämppäys meneillään, mutta mukavuudestahan maksaa sitten fyysisellä suorituksella ihan just niin paljon kuin itse on valmis. Ai. No, lähdetään nyt roppaa sisään tähän näin. Onneksi ei ole pitkä matka tuonne merenrantaan. Tämmöstä mukavaa polkua pitkin. Eikö me pärjätä ihan hyvin? Vai mitä? Kyllä. Yes. Hyväkuntoiset nuoret miehet. Ai. Yksi tauko ja sit matka jatkuu Määränpäähän. Ollaan noin puolessa välissä tällä hetkellä ja nuoruus ja hyvä kunto oli sit joskus aikoina. Se on mennyt. Taakse jäänyt.
Mutta pakko sanoa, että alkaa olla miehistä voimat loppu. Otettiin pieni kiertoreitti tossa noin. Ja siellä ojat oli ihan täys vettä. Ja nyt alkaa tuo aamupalan sokeritasapaino olla sen verran heikko, että heikottaa aika lailla. Että nyt tietää, että tonne kunto poissa. Että tarvis vähän jotain hiukapalaa, mutta luojan kiitos, tässä ei ole enää hirveän pitkä matka, että päästään tän ryteikön läpi. Kohta ollaan mestolla. No niin, muutama hassu kilometri myöhemmin, niin matkan pää häämöttää. On kyllä niin kova nälkä, että voisin syödä hevosen. Oi. Muutama metri vielä. Se on siinä. Mukava suojaisa paikka. Aurinko portaa ihan täysillä tänne. No niin. Joillekin tää paikka saattaa olla hiukan tuttu. Täällä tuli tehtyä yksi päivitysvideo. Ja kuten siinä videolla puhuin, tänne saatan tulla joku päivä tekemään tämmösen pienen yöylisen reissun. Ja täällä sitä nyt ollaan. Perillä. Ei muuta kuin leiriä pystyy ja sitten vähän murkina. Siinä onkin sitten ensyö majoite. 2 henkeä mahtuu nätisti sinne. Tarppi tällä kertaa sen takia, että se on jumalattoman kevyt ja nopea pystyttää. Sitten pistetään sinne alle pienet avaruuspeitteet siihen. Tuo samalla vähän niinku kosteuseristettä ja mukava pötkötellä siinä. Saa tavarat siihen nätisti sivuun sitten. Kaikki näkyy tosi helposti, kun siinä on hopeinen pinta. Plus että se heijastaa valoa, niin meillä on tosi valosatua sisällä. Sitten päästäänkin ruoantekohommiin vihdoin ja viimein. Tällä kertaa meillä on sakkana keitettyä riisiä ja sitten on semmonen pieni tarina tässä näin. Seuraan sellaista kanavaa kuin Justin Barbour. Ehkä lausun se oikein tai ehkä en. Mutta anyway, kanadalainen kaveri, joka tekee hienoja eräreissuja, todella pitkiä koskemattomiin maisemiin Kanadassa ja kanotin kanssa ja sakukoiransa kanssa. Ja hänellä oli tämmönen hyvä kuivatusresepti tällaiseen chili-tyyppiseen ratkaisuun, missä on tomaattia, sitten on papuja, maissia, sipulia, valkosipulia, chiliä luonnollisesti ja unohtukohan jotain. No, mausteita kuitenkin reilusti ja kaikki on kuivattu yhteen settiin ja mä oon tätä nyt tehnyt mun tulevaa Lapin-reissua varten ihan reilusti ja tätä ei ole vielä itse asiassa testattu, miltä se maistuu uudelleen keitettynä valmiina ruokana, niin nyt se tehdään se testi ja katsotaan, että oliko hyvä resepti vai ei. Ja pistetään vielä tonne kommentteihin se oikea resepti, jos joku haluaa koittaa tätä kotona kuivatella, valmistella omille retkillensä, niin katsotaan tuleeko peukku ylös vai alas. Tästä lähtee. Ja
Joo, keitellään tässä nyt ensin riisit, kun ei ole pelkästään yksi keitin tässä ja mukana. Ja mun piti ottaa risukeitin tähän kanssa pykälää, mutta eipä niitä löytynyt ja saa olla siellä missä onkin, että nyt ei pistetä ruokia missään avotulilla eikä risukeittimellä. Käyttää vanhaa kunnon kaasupoltilta. Tää on hyvin nopea homma näillä, että ei haittaa mitään. Riisit tulille ensin ja sitten vasta chiliä perään. Hyvä tulee. Hyvä maistuu. Mites tuommoiset pienet aperit teet tähän? No jos tohtori, niin määrä. No tohtorihan määrä. Tollaset. Oi että, kyllä nyt. Kyllä tohtori tietää mikä on ihmiselle parasta. Pienet tipat tähän. Hiliripsis. Hiliripsis. Se on se eka purasu. Se on se eka purasu, joo. Tässä on venynyt. Joo, nimenomaan. Ei se määrä. Sen verran pitää mainita tässä näin, että tässä meidän leirintäalueella niin on muutama tommonen videomakeri, mutta ne on onneksi tässä nyt ollut jo tovin. En usko, että ne siitä mihinkään nyt ainakaan ensyynä lähde. Eikä kaadu kyllä tuolta niin kuin meidän suuntaan millään tavoin. Tuolla on yksi, mutta tuo vaan kutittaa ehkä mahdollisesti, mutta se menee kas sivuun tuonne, että pitäisi olla taivas puhdas. Okei, hyvä. Sä oot ottanut retken. Kyllä. No niin, ja riisit alkaa siinä aika hyvin olemaan valmista kauraa niin sanotusti, niin heitetään ne tästä pusseja päivineen tohon ja näppäriä nämä pussiketokset kyllä. Kansi päälle ne saa siellä hautua ihan rauhassa. Sen jälkeen niin täältä itse chilin. Herra hyvä puhko. Ja määrästä mulla nyt sitten ei olekaan mitään tietoa, että kuinka paljon tätä kuuluu tänne laittaa. Niin jatketaan suoraan tuohon riisikettoveteen. Siinä on jonkin verran tärkkelystä. Sinne vaan joukkoon koko setti. Sehän menee silleen, että rohkea rokan syö. Tän näköistä kuivaa papanaa. Onko maista? Kiitos. Hyvä. On hyvä. On vähän kovaa vaan, mutta kun se kypsyy, niin Joo, se maistaa se pavuja. joo. Katsotaan kuinka käy. Vähän tulee tommonen chipotlinen maku. Pikkasen. Tähän tulee huutaa vettä kyllä sitä aika lailla. Eikä ole mitenkään niin liian tulimetaan. Ei. Ainakaan toistaiseksi. Ei, todella sopiva ainakin. Joo. Siinä on aika hyvin proteiinia tässä sekoituksessa, että kun siinä on papuja. Ja muistaakseni ne taisin laittaa siihen jopa pikkasen soijaa joukkoon. Kuivattua soija rouhetta sinne joukkoon. Ja sillä pitäisi jaksaa, siinä on protskua ainakin ihan reilusti. Mutta tänään laitetaan kyllä vähän jotain muutakin. Pistetään savustettua maalaiskinkkua sinne ihan reilusti siivuina joukkoon. Eiköhän tuolla irtoa. Oi. Hyvältä näyttää. Tulee oikein hyvä tuoksu tänne asti. Joo. Se on vähän montako paikallisesti houkutellaan tänne näin. Tulla tuoksulla pelistä. Melkein.
Niin, sitten sinne joukkoon vaan ossut sinne kypsymään. Saa nähdä millaista liisteriä siitä tulee. Ai että. Kyllä mä niin kauhiasta tästä tykkään. Chili. Kai se pitää käydä pikkasen kokeilemassa. Eikö sitä tiedä, jos vaikka saisi? Kyllä uskalla väittää, että se siitä ruohikko-uistimesta. Kahlaa hake. Sepä. Sulla on vaan iso hauki siellä kiinni eikä mitään muuta. Mörkö on kiinni. Partahauki. Kisosi. Et mennä kahlaa. No ei, en mä ajatellut. Ei tässä muuten mitään mut ku... Ei todella. Se olisi varmaan kuule Kospoli pöperö valmista. Ei muuta kuin syömä. Huikee kalaressu. Valtava suksee. Sopii tähän kanavalle oikein hyvin. Teema jatkuu. Teema jatkuu, joo. Kyllä joka kerta tulee niin älyttömästi tätä kalaa. Joo, jos kaloja haluaa nähdä, niin ei muuta kuin täytyy sitten varmaan lähteä tänne kaupan tiskille kuvaamaan niitä kaloja. Niin. Vai maretarium? Se on jo vielä parempi. Maretarium. Niin, siinä alkaa sulle chilikrabbi aika lailla valmista. Kyllä toi varmasti riisikossa maistuu oikein mahtavasti. Kato vähän miltä toi näyttää. Ai että. Se on kuin Santa Fe syömässä. No nyt pisti kyllä kova. Meksikossa. Kyllä. Herkkua. Hyvältä näyttää. On hyvä. No. Hyvä juttu. Oh. Tätä pitää pistää lisää tekoja. Tää on kyllä ihan loistava resepti. Ei haittaa vaikka skaapipohjalla aina pikkasen tekee meille lähtee reissuun. Joo. Sieltä vaan ja Kyllä. menos. Säilyy. Säilyy tosi hyvin. Ja sit jos haluu, niin heittää purkin nötköttiin tai jotain. Nimenomaan. Just näin. Ai että. On onnistunut. Joo, todella maistuva. On vähän semmonen juttu ollut, että tätä kaupan valmisruokien kanssa ja tämmösiä pussihössötyksiä, niin niitä ei oikein jaksa syödä. Että tämmönen niin itse tehty, niin kyllähän tässä niinku
Tässä on kaikki aseet just niin oikein kuin sä oot itse tehnyt. Kyllä tämmönen voittaa kaupan hössötykset. Sä oot just sellaisen maun kuin sä haluat tehdä. Just näin. Tää on kyllä. Positiivinen yllätys, sanotaan näin. Oli aika pirun huikea se tankkiajelu. Oli kyllä. Siis sanotaan näin, että once in a lifetime kokemus. Ellei nyt satu ajamaan niitä intistä jossain. Niin, toi on kyllä semmonen, sen verran siisti juttu oli kyllä, että mä saattaisin ehkä sitä Leopardia lähteä haluaa koettaa sinne ajelemaan. Joo, todellakin. Plus, että siellä pystyisi ajamaan niiden tankkien kanssa tai tankilla pystyisi ajamaan niiden autojen yli. Kyllä. Tarpeeksi pätäkkää pöytää vaan, niin pääsee ajaa auto yli. Ai että se olisi makea. Kyllä. Ai. Ei muuta kuin suojalasit päähän vaan, kato, kun vähän lentää asisiru ja muuta ja painaa menemään. Joo, oli kyllä makea kokemus. Joo, siis. Kaikkea, siinä ensin ajattelin, että voiko tämä nyt olla mistään kotoisin tämä homma, mutta kyllä se sitten sen jälkeen pääsi fiilikseen ja sitten sitä loppupeleissä oli kun Hangon keksi, kun pikkupoika kun pääsi vääntää sen tankin kanssa. Kyllä. Plus, että sitten kun pistettiin koppa siihen päälle, niin se ei ollut mitään hirveän helppoa touhua edes. Että... Ei kun se prisma, mistä sä pystyt katsoa, mikä toimii peiliä ja muiden kautta, niin se näköala, mikä siinä on, se on niin julmetun pieni. Joo. Ja tiedätkö se, että sun pitää kuitenkin orientoitua, että okei, että mun on pakko kääntyä toista ja mennä, mutta mä en näe mun ulkomittoa mistään. Kyllä. Ja sulla on kuitenkin melkein 40 tonnia terästä päällä. Joo se. Kyllä. Siisti touhu kyllä. Joo. Tuo on vähän semmonen, että se pitäisi joka jätkellä olla takapihalla ainakin yksi tommonen. Ja mekaanikko, joka korjaa sitten. Niin. Siis todellakin. Joku pikku hallinis voi nostaa reippaasti tommosen koneen irti siitä ja kyllä. Tehdä öljynvaihdon. Joo. Joo, ei kyllä. Siis ihan mieletön kokemus. No. Kyllä niin pitää kiittää sun työnantajaa. Päästiin tommosen. Joo, se on kyllä ihan totta kyllä. Kiitokset sinne vaan. Ollut ihan huikea päivä tänään. Oh. Tällaisia päiviä pitäisi olla niinku elämässä enemmänkin. Niin on. Vähän Action Jacksonia ja sitten iso siivu luontoa. Kyllä. Kyllä niin kuin on ollut puhettakin, niin kyllä tästä saa fuelia tohon viikkoon aika paljon. Joo. Samaa mieltä kyllä. Ja vaikka onkin actioni, niin siltikin virkistäytyy hirmuisesti. Niin. Actionia, meteliä, vauhtia, vaarallisia tilanteita ja sitten luontoon rauhoittuma. Kyllä. Kaikki tää luonnon monimuotoisuus. Värit ja äänet ja Biodiversiteetti. no niin juuri. No niin. Juuri. No niin. Johan se alkaa löytymään. Jaha, ne sanat alkaa löytyä. Hiliripsis vaan. Näin se on. Se on vähän kuin niinku tuli. Tulta jäädään yleensä tuijottamaan. Totta. Luontoon jäädään Siinä on ihailemaan. tulessa on jotain niin alkukantaista, että se meidän sisäinen luolamies vieläkin niinku Joo, kyllä. jää siihen miettimään syntyä syviä. Kyllä. Mä siellä sitten kukkarjokkuun. Tähän saisi aika hyvät paintball-pelit. Tähän saas kyllä joo. Saatais tätä luonnonrauhaa vähän sivummalle. Voitais pelaa kiireessä. No niin, risukeitin jää kotiin, mutta äkkiäkö sitä luonnonantimista risukeittimen saa aikaiseksi, että siinä on alla erittäin iso kivi ja ympärillä tosi paljon kiviä, että missään kohtaa tuo nuotio pääse kosketuksiin maan kanssa. Ja tää on helposti putsattavista tästä kiven päältä sitten pois kaikki jäljet ja kivet laittaa takas paikoilleen, mistä ne otettiinkin. Ja siinä on meidän tämmönen
hyvinkin nopea risukeitin saatu aikaiseksi. Sitten poltellaan tässä vaan tämmöstä pientä maltillista liekkiä, niin saadaan noin iltamakkarat sitten grillailtua tosta. Aika se makea. Joo. Mikä se oli? Aika se törkeen makea ääni. No niin, tässä päätellään iltaa tämmöiseen luonnon yöserenaadiin ja aletaan tästä pikkuhiljaa menemään nukkumaan. Katsotaan, että tulet on sammunut siitä ja lähdetään kuisimaan tonne tarpin alle suojaan ja nähdään sitten huomenna aamusta taas. Kyllä. Me saadaan kuunnella tää koko yö pöllön huhuilua. Se on kyllä niin hieno lintu, että todella makea fiilis kyllä. Että tosi upea päivä tänään ollut, että hienoja uusia kokemuksia ja täällä ei koskaan tullut aikaisemmin leiriydyttyä, niin tääkin tulee sitten koettua tälle reissulla. Että tosi siisti päivä kyllä ollut. Katsotaan mitä huominen tuo tullessa. Mutta kun hyvät työt ja huomiseen. Huomenta. Nyt on sitten yö takana ja tuli vähän vaihtelevasti nukuttua tossa. Pientä heräilyä ja sen sellaista, mutta kello on nyt 9 aamusta ja perinteiset aamukahvit tulille ja koneet käyntiin. Siitä se lähtee. Siitä se lähtee, joo. Joo, sit oli ilmeisesti kaurit käynyt tuossa rannassa tuossa aamulla. Katteli kamerasta vaan, tuli jäänyt kameran timelapse pätkää kauriin penteleet. Noniin. Mulla oli semmonen juttu, kun mä olin ensimmäisen reissun tekemässä niin ihan testaamassa näitä YouTube-juttuja ja kamoja ynnä muuta ja mä lähdin tonne lähimetsään ja mulla unohtui tulitikut. Ja mulla oli tää samanen polti mukana ja
Mä olen vasta jälkikäteen tajunnut, että siinä on toi pietso, millä se saa sytytettyä. Siellä koko yökykin ilman tulta siellä paikan päälle. Muistan se hyvin. Joo, se oli jossain määrin vähän niinku opettavaista. Ja noloa samalla, mutta sitä varten niitä reissuja tehdään. Että tavallaan niinku oppii vähän niinku tavaroista ja miettimään vähän Kyllä. noita juttuja. Joka kerta vähän jotakin. Nyt ei ole kyllä mitään tästä. Vähän epästabiili. Aamusumpit. Tää on kyllä niinku päivän parhaimpia hetkiä. Totta kai. Aamukahvit luonnonhelmassa. Mihinkään kiire. Juuri Ihan rauhassa juoda ja nauttia. Juuri näin. Tulee oikein kylmät väreet. Ai että. Toimii. On hyvä. Oi, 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 oi. No niin, tommonen hienous. Uulella. Noin. Se on siinä. Päälle vai. Pois. Tiesitkö, että tää on erittäin paloarkaa kama? Tällä pystyy niin melkein sytyttämään nuotio. Onko se alumiini? En oikein tiedä mitä materiaali se on, mutta se syttyy tosi hyvin. Kerran meinasin tehdä tästä niin tämmösen tulen heijastusseinämän. Just tommosen niin pakualustan eteen, mutta sit mä vähän lueskelin, niin tää syttyy tosi helposti. Sitten tuossa olisi sama alumiinioksidi varmaan, mitä käytetään rakettien polttoaineessa. Joo. Se on todella äärimmäisen herkästi reagoiva. Joo. Näettekö saa niinku olla silleen varovainen. Kyllä. Voidaan me testaa. Leikataan pikku pala irti ja sykkää perään. Pikku kulmapala. Katoppa kun lähtee heti. Kyllä. Joo. Sen mennään lähtee. Ois kurjaa kun Kääriytynyt tommosen ympärille Niin. nuotion äärelle, sit yhtäkkiä ei jumalauta.
kipinä lentää sinne päälle. Sit sä oot ilmiliekkeessä. Siinä voi olla jotain magnesiumikin tai jotain hyvin pieniä määriä. Joo. No niin, reissu on takanapäin. Oli huikee. Joo. No niin, tämmönen reissu tällä kertaa. Pikkasen tankkiajelua, metsässä yöpymistä ja ruoantekoa ja luonnon rauhallisuuden nauttimisesta. Ja nyt on kamat pakattuna ja leiri siistittynä ihan omaan orkkiskondikseen. Ja nyt ei muuta sitten kuin kotia kohti. Kiitoksia kun olit mukana ja nähdään ensi kerralla. Moro! Moro!